Marika Teini, MM-keskimatka odottaa huomenna. Minkälaisin miettein olet lähdössä huomiseen kilpailuun? Ihan hyvin miettein, että viimeistelyharjoitukset on mennyt hyvin täällä ja tuntuu ainakin siltä, että se maasto on ihan semmoinen, että meikäläinen pystyy sen hallitsemaan ja rastit löytämään sieltä. Että odotan kyllä innolla, että mitä sieltä tulee eteen huomenna. Sinulla on EM-keskimatkalta mestaruus keväältä pohjilla, niin mitä se antaa tähän kisaan? No, ihan uusi kisahan tämä on, ettei se silleen samalta viivalta lähetään, mutta antaa sen tietysti sen, että tiedän, että mun ei tarvitse mitään ihmeitä siellä tehdä pärjätäkseni, että ehkä semmoista luottamusta, että voi lähteä ihan tekemään sitä omaa työtä ja ei tarvitse stressata siitä, että nyt pitäisi pystyä johonkin ihmettäkoihin. Minkälainen maasto nyt tuolla keskimatkalla on luvassa? No, tulossa on varmaan aika tiukkaa rinnesuunnistusta. Aika semmoista vehreätä toi maasto on, että ei ole mikään hirveän hyvä näkyväisyys. Tarkkana saa olla ja odotan, että tulee jotain hyviä reitinvalintoja, missä pitää vähän niin kuin osata ehkä kiertääkin niitä rinteitä. Minkälaisia haasteita tämä hieman korkeampi lämpötila asettaa ja minkälaisiin keinoin siihen varaudutaan tuolla metsäkisoissa? No, kyllähän tämä asettaa haasteita, mutta no lähinnä se, että on se nestetasapaino ainakin kunnossa, että tulee juotua ja muutakin kuin tota kraanavettä, että vähän pitäisi mineraalejakin saada siinä kyljessä. No, se on ollut hyvä, että on ollut pitkä hellejakso, niin on tottunut siihen lämpöön ainakin. Että ei tässä nyt niin erikoisia tehdä, että ehkä se, että pitää huolehtii siitä viilennyksestä myös alkuveryttelyn aikana, että ei olisi valmiiksi kroppa ihan ylikuumentunut, kun lähtee kisaan. Vaikuttaako se jotenkin vaatevalintaan? Lähdetkö huomenna pitkillä vai lyhyillä trikoilla liikkeelle? No, tuskin ainakaan pitkillä mustilla trikoilla, että kyllä ne sen verran kuumilta tuntuu, että katsotaan mitä tuolta löytyy hellevaatearsenaalista. Hyvä, ei muuta kuin paljon onnea matkaan. Kiitos.